Kesä tuli tänäkin vuonna ja nyt ollaan Venemestari TV:ssä Helsingin uivassa venenäyttelyssä. Perjantai-aamu näyttely on kumisee vielä vähän tyhjyyttään, mutta me ollaan täällä esittelemässä tämän näyttelyn kuumimmat moottorivene-uutuudet. Kaupallisesti merkittävin moottorivene-uutuus on Buster L, joka on pitkäaikainen markkinajohtaja. Malli vuodelle 2016 viiden version L-sarjasta uudistuu kolme perusmallia, eli L1, L2 ja LX. Uudistukset on melko hienovaraisia. Ulkonäöllisesti ne rajoittaa entistä isompiin uimatasoihin, uudelleenmuotoituihin pulvetteihin ja tuulilaseihin. Vedenpinnan alla runko on perästään entistä kantavampi ja leveämpi, ja nousulistat on jätetty pois, minkä pitäisi tuoda ajettavuuteen lisää kulkumukavuutta. Boosterin osalta uutuudet ei rajoitu pelkästään noihin kolmeen uuteen L:ään, vaan myös Pro-sarjaan ja E-sarjaan saadaan uutta verta. Pro-sarjan uutuus on XL Pro, joka korvaa siis aikaisemman XL Proon, joka oli saatavilla keski- tai sivupulpettiveneenä versiona. Nyt tämä uusi XL Pro on tuplapulpettiversio, eli sisätilaratkaisulta on hyvin vastaavanlainen kuin tavallinen perus XL. Pro-eroja. Tässä on uudet penkit. Pro-sarjan tyyliin turkki on alumiinia eikä vesivaneria niin kuin perusbustereissa. Myös tämä takaosan ratkaisu suosii esimerkiksi kalastuskäyttöä. Tässä pääsee perässä liikkumaan niin kuin ihan tähän peräpeiliin, kun ei ole kiinteitä takapenkkiä. Kiinteän takapenkin sijaan niin täällä on tämmöiset klaffipenkit, mitkä saa nostaa esiin. Uitemovisisustuksella varustetulla Buster E-sarjalla on uusi kuningas, tämä Magnum E. Kuten näkyy, niin perätaso on hulppeen kokoinen. Astutaan veneeseen tutustua. Tässä Magnum E:ssä riittää näköä ja kokoa muotoilullisesti ja ilmeeltään. Tämä on selkeä irtiotto arkibustereista. Vene, mikä on tehty enempi hauskanpitoa vesille. Lisäksi tässä on muutama ihan mielenkiintoinen uusi yksityiskohta. Yksi esimerkki niistä on tämä tuulilasin läpikuljettavuus, mikä hoituu nyt yhdellä liikkeellä. Eli sekä tuo tuulilas että tuo väliovi on integroitu tuollaisella kitkajousella yhteen. Aukeaa yhdellä liikkeellä molemmat. Busterin uutuus on 525 CF, eli tämmöinen spesiaalisti heittokalastukseen suunniteltu malli suositusta 525:stä. Tästä löytyy hyvä tila perästä, missä on hyvä, pystyy hyvin liikkumaan, kalastamaan. Busterin tyyliin näihin laitojen ja perän kiinnityskiskoon saa valkata lisävaruste listalta penkkejä, säilytyslokeroita, mitä se ikinä tarviikaan. Ohjauspulpetti on pidetty kohtuullisen kapeena, että sen molemmilla puolilta pääsee kulkee helposti. Ja lisäksi meillä on tämmöinen monipäikkäyttöinen kuskipenkki, minkä selkänoja ja etureuna taittuu niin, että sä voit tässä samalla sitten hoidella vapojakin liikkuessa. Täällä keulassa erityisesti heittokalastien mieleen on tämä korotettu keulatäkki. Tässä 525 Fasterin tapauksessa tämä korotusosa muodostaa tämän hyvän laakeen jalan alla pitävän tason, missä on hyvä viskellä vapaa. Tässä tapauksessa tätä ei ole nostettu ihan laitojen korkeudelle, joten tässä on poikkeuksellisen turvallisen tuntusta kuitenkin seistä. Kuopiolainen Bella-veneet hyödyttää omaa oranssia vallankumoustaan esittelemältä ne uivaan uuteen Bella-sukupolveen kaksuutta mallia 500 PR ja tämän 550 PR. Molemmat tyyliltään tämmöisiä päiväretkiveneitä, Bowrider-veneitä. Ja tähän 550 on saatu ihan poikkeuksellinen, tähän kokoluokkaan poikkeuksellinen tilaratkaisu. Eli tässä on kattava L-sohva tässä avotilassa, mitä pystyy vielä kaiken lisäksi laajentamaan tuohon avukuskin paikalle. Smartliner on parin viime vuoden aikana tehnyt tuloaan Suomen markkinoille. Ensin Kiinassa tehtävillä alumiiniveneillä, pienillä alumiiniveneillä. Nyt täällä uivassa on ensimmäistä kertaa esillä myös Smartlinerin luitemuovivene mallistoa. Nämä luitemuovivenet tulee Puolasta. Ne on suhteellisen kevyt rakenteisiin. Ideana on tarjota paljon venettä kohtuu hintaan. Ja tämä kaddimallisto koostuu kolmesta kokoluokasta, 17, 19 ja 21 jalkaisista, mistä tämä keskimmäinen on täällä uivassa esillä. Tila on todella hyvin. Runko on kohtuullisen loivakulmainen, kulkee jo 50 koneella, joten pakettihinnasta muodostuu todella houkutteleva käytännössä avoveneen
hinnalla saa tämmöisen HT-katolla olevan monitoimiveneen, joka sopii niin kalastukseen kuin yhteysajankin. Siireen 19-jalkainen SPX Bowrideri esiteltiin helmikuun venemessulla. Tänne uivaan on ehtinyt mukaan 21-jalkainen isosisku. Näillä SPXillä on tyypillistä leveä keula, mikä rungoltaan on kuitenkin terävä ja mukava ajaa, mutta tämä kansimuotti on keulasta aika leveä, millä tähän keulaan on saatu hyvät tilaa aikaiseksi. Bayliner on tehnyt ihan räväkkää paluuta tämän vuoden aikana Suomen markkinoille. Täällä uivassa esillä on 4 venettä, mistä yksi on tämä parin vuoden ikäinen 642 Kaddi, mutta suominen sillassa on Sierra 8. Sierra tuli mallinimenä tutuksi Suomessa jo 80-luvun lopun jenkkivenipoin buumin myötä. Silloin Sierrat valvotti veneilijöiden mieltä edullisella hinnalla ja hyvillä tiloilla ja varusteilla. Tämä uusi Sierra jatkaa samalla raiteilla, se tulee 8 metrin kokoluokkaa kohtuu edulliseen hintaan. Avotila on hyvä ratkaisultaan, se on sopiva sekoitus istumapaikkoja ja kulkuväylää. Erityishuomio ansaitsee tämä peräsohva, minkä selkänoja on muokattavissa 3 eri asentoa, mikä mahdollistaa tässä sohvalla istumisen tuohon oleskelutilaan päin tai sitten selkänoja käännettynä tänne perään uimatasolle päin. Tai kolmas asento on, että tämä selkänoja taittuu kokonaan alas muodostaen aurinkotasolla tähän avotilaan. Täällä sisällä on tila oikeastaan yllättävänkin hyvin. Vaikutelmaa avartaa isot ikkunat, mitkä tuo hyvin sisään, tänne sisään valoa, sekä tuo korkea runko ja korkea kansi, minkä ansiosta täällä on hyvä seisomakorkeus. Tilaratkaisu on tuttuakin tutuppi monesta tämän vastaavasta tämän tyyppisestä veneestä. Eli meillä on tämä uusohva, pari vuoteeksi muuntava uusohva edessä. Ihan hyvän kokoinen pentteri tähän koko luokkaan. 2 hengen midcabini sekä poikkeuksellisen tilava erillinen toiletti. Ranskalainen Jano on rynninyt Suomeen erityisesti Merifissen rohjaushyttiveneiden mallistolla, mitä täällä uivassakin on esillä pitkä rivi. Tämän vuoden uutuuksiin kuuluu tämä malliston pieni 605 Cruiser, minkä venemestari on ehtinyt jo koeajaa ja juttu on luettavissa numerosta 7-8-2015. Ensi esittely suivassa on malliston huippumalli 855 Marlin. Katsotaan sitä. Tämä 855 Marli kuuluu perämoottorilla varustettujen Pilothouse-veneiden kuningassarjaan. Koneteho voi olla maksimissaan jopa 2x200 hevosvoimaa. Valikoimaa riittää tietysti sit myös vähän näin sisustuksen suhteen. Elikkä tarjolla on 2 versiota, joko näillä sivuovilla varustettu versio tai sitten 3-ovinen versio, missä on sivuovin lisäksi myös peräovi. Tämän peräovellisen version erikoisuus on täältä ohjaushytin perältä löytyvä tämmöinen salakajuutta, minkä saa varustettua joko tavaratilaksi tai sitten ihan makukajutaksikin. Jos tilanne on se, että ei ole kiire mihinkään, mutta arvostaa erinomaista asumusmukavuutta, aivan poikkeuksellista laadukkuutta, Linssenillä on hyvä ratkaisu. Täällä uivassa on esillä 28, mikä on Linssenin aloitusmalli. Tämä tarjoaa pariskunnalle kaiken, mitä tarvitaan. Mukavan makuuhuoneen, erillisen suihkuhytin ja toiletin, avaran salongin, täydellisen pentterin ja millä tyylillä. North Star löysi aukon mallistossaan helmikuussa messuilla esitellyn 30 ja viime vuonna esitellyn 34 välistä. Tuloksena on tämä 32, mihin on ihan onnistuneesti siirretty isomman 34 tilaratkaisu vähän pienempään runkoon. Tosin North Starin tapauksessa 32 on vähän niin kuin alamittainen koko mallimerkintä, sillä tila on oikeasti ja venekki on kokonaispituudeltaan selvästi isompi. Englantilainen Sea Line kuuluu parhaina vuosinaan 4 ison brittimerkin joukkoon Fairlanen, Princessin ja Sunseekerin rinnalle. Tarina meinasi loppua pari vuotta sitten konkurssiin, mutta nyt Sea Linella on uusi omistaja, saksalainen Hanse-konserni. Tuotanto on siirretty Saksaan ja näitä uuden Saksan vallan aikaisia Sea Line-malleja edustaa täällä suivassa Suomen ensisittelyssä oleva F380 Flybridge. Hansen tehtävä aikaansaatu työjälki tähän veneessä on oikeastaan tosi hyvää. Viimeistely on hienoa ja täällä on kivoja yksityiskohtia täällä veneen sisustuksessa. Pentterissä esimerkiksi on tosi näppärästi ja kivasti toteutunut tämmöiset liukuolet.
todella onnistunut toteutus on myös tämä Flybridgelle johtava portaakko, mikä on alle 40-jalkaisen kokoluokka huomioiden, niin todella helppo kulkuinen. Myös tuo yläohjaamo on tiloiltaan tähän kokoluokkaan erinomaisen hyvä. Huomionarvostas 380 Flybridgellä on tämä laitakorkeus 60 senttiä. Tässä kokoluokassa on mittava korkeus, mikä tekee täällä istumisesta ja oleskelusta turvallisen tuntusta ja mukavan rentoa. Lisäksi täällä penkkien selkänoja kääntämällä ja ylös taittamalla löytyy vähän muunneltavuutta. Esimerkiksi tästä sunbedin päädystä saa muodostettua tämmöisen selkänojan ylös nostettua ylös. Italialainen Azimut on yksi moottoriveneilijän maailman tunnetuimpia tuotemerkkejä. Suomeen Azimut palasi tänä vuonna uuden maahantuojan voimin. Tänne uivaan on saatu näitä tammikuussa Düsseldorfissa ensi-illassa ollut 4-3 Atlantis. Tämä Atlantis briljeeraa omassa kokoluokassaan erityisesti tiloilla. Tämä on poikkeukselliselle pituuteensa nähden poikkeuksellisen leveä, mikä tuo tänne sisätiloihin ihan valtavasti lisää volyymia. Avotila on todella tilava, samoin salonki ja muut sisätilat tuolla alakerrassa. Tämä koko veneen leveyttä hyödyntävä midcapiin on tässä Atlantis 4.3. tarkoitettu vieraskäyttöön. Kaksi erillistä vuodetta, mitkä on tarvittaessa muunneltavissa myös pari vuoteeksi, ja lisäksi tuossa toisella sivustalla on vielä kolmas vuodi. Mastercabin eli niin sanotusti omistajan kahjutta on täällä keulassa saarekemallinen pari vuoden, ja lisäksi oma yksityinen suihku ja WC-tila.